Tere, jumbo. Tere! Mä teen minkit aika silmi. Tere. Joo, tere. Niin, ota. Tere. Okei. Lisä, ota kora. Niin. Tere. Lefita! Ciao! Tere, tuffo! Tere! Popisee! Mä arvan, että mä tähän pystyn pelästi itse. Hapuneen vahe peti. Juhu! Täällä on Markka. Ota smile! Laki komedia! Siis lepitää! Lepittäkää! Nähänkö pikki tähän? Mitä? Otanko vitti tähän, Anna? Minun kotokas, mun saa pakko varsin lihaksi.